40 sarjaa. Heikki Ruotanen vastaa Kimmo Puukko. Kimmo Puukko aloittaa. 0-0. Pelataan. Väärin. Vaihto 1-0 Heikille. Vaihto tasan 1. Vaihto 2-1. Väärin, tasan 2. Vaihto 3-2 Heikki. Neljä kaksi. Viisi kaksi. Vasemmalta. Vasen. Vaihto 3-5. Neljä viisi. Vaihto 6-4. Joo. Siis, niin oli. 6-4. Okei, mitäs mä peruutan tästä? Sori, tasan 5. Kimmo syöttää. Kuusi viisi. Seitsemän viisi. Väärin. 8-5 Kimmolle. Väärin. Vaihto 6-8. Seitsemän kahdeksan.
Vaihto 9-7. Vaihto 80 näyttää tämä tulostaulu tässä. Jos tämä tässä ihmettelet, mistä se kymppi tuli kanssa. Että no ei, jos tämä ei, mä vaan en ole tökkinyt turhaan, mutta kymppi tuossa näyttäisi olevan. Mutta mitä tehdään? No, mä olen vähän samaa mieltä, mutta mä en tiedä. Siitä on 90, 89. Joo, mutta miten mä saan tuosta kympin pois? Niin mä joo. Joo, joo. Tuli tähän. 80. Anteeksi, 89 tietenkin. Stroke. Tasan 9. Vaihto. 10-9 eräpallo Kimmo Puukolle. Erä 11-10. 11-9. Vittu. Paperi olisi ollut paljon parempi. Ota kohta paperia. Erä 1-0, Kimmo Puukko. Viistoista. Pelataan ottelun toinen erä. Kimmo Puukko johtaa erin 1-0. 0-0. Pelataan.
1-0. Väärin. Vaihto tasan 1. Väärin. 2-1. Oikea. Kolme 1 vasen. Neljä 1. Viisi 1. Kuusi 1. Seitsemän 1. Vaihto 2-7. Väärin 8-2. Yhdeksän 2. Kymmenen 2 eräpallo. Erä 11-2 Ruotanen. Erä 1-1.
15. No niin, jatketaan peliä. Kiitos. Vähän vauhtia lisää, Kimmo. Pelataan ottelun kolmas erä, peli 1-1 erissä. Ruotanen syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Pallo. Vasemmalta 2-0. Vaihto 1-3. 1-3. Kaksi kolme. Pelataan. Vasemmalta 2-3. Neljä kolme, ei anteeksi, 4-2. Viisi kaksi. Kuusi kaksi.
7-2. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Oikealta. Kymmenen kaksi, eräpallo. Vaihto 30, eräpallo. Väärin, erä 11-3, Ruotanen. Kymmenen. Pelataan ottelun neljäs erä. Ruotanen johtaa erin 2-1. Nolla pelataan. Letpallo. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla oikealta.
Vaihto 1-3. Väärin, kiitos Heikki. 2-3. Vasen. Ai, ai, ai. Stroke. Neljä, kaksi. Viisi, kaksi. Vaihto 3-5. Neljä, viisi. Se oli väärin. Vaihto 6-4. Seitsemän, neljä. Kahdeksan, neljä. Vaihto 5-8. Väärin, vaihto 9-5. Väärin. 10-5 erä ja ottelupallo. Erä Ruotanen 11-5, ottelu 3-1 Ruotanen.